Joo. Siinä on itikka, eli 125 tunturi. Halvatun papoilla on se puorma, se oli 2 puolikas, niin tää on itikka kuin vähän pieni. Tää on tämmönen väliaika puuhastelu joskus ollut. Jämäosista, mitä on hallin nurkissa pyörin. Niin siinä on tuo Yamahan 125. Nyt en ole ihan sata varma, onko se DT vai RD YPVS. Se on päällisin puoli aika sama, mutta on pikkusen eroja noissa. Muistaakseni kanavissa ja sytkässä ainakin. Se on laatikossa tullut nuo koneosat ja siinä oli varmaan sekaisin molempia, niin se nyt on kasattu niin kuin niistä. Mutta tosiaan tää pikkusen villatin yhdellä videolla tuossa, niin joku halusi nähdä mikä tää on tää vehe. En tiedä arvasitteko ihan, että tämmöisestä on, mutta tosiaan tankki on Sportista, se on isän ensimmäinen mopo ollut ja se löysin jolta suolta puolittain maasta hauttautunut tuon tankki ihan siihen nähdä hyvässä kromissa. Runko on tunturi, pappatunturi. Vuosmallista en ole ihan varma, mutta aika vanha, kun se on peltinen takalokari. Penkistä ei ole tietoa, mistä se on. Tää on tosiaan semmonen vähän niinku ollut liikaa aikaa ilmeisesti silloin. Niin tehty tämmönen huvipeli, vähän niinku kiihytysajoneuvoksi. Siinä on nuo polkimet tuolla takana ja se on käännetty vaihekaavi, eli alaspäin menee isommalle. Jarruja ei ole tällä hetkellä vielä keritty tehdä. Ettei oli tarkoitus tehdä levyjarru, sillä on, oliko se tunturi Tigerista tuo etunapa, mutta se ei oikein tuohon papikan etuharukkaan istu. Ja tuossa on sähköt, on virta pielä ja pois pieltä sammuu. YPVSn Yamahan kone. Tuo on, ei ole itse asiassa mitään haju, mistä tuo syyläri on. Tuo kaasari varmaan on noista Yamahan koneista alun perin. Itse tehty imukaala. Tuo saattaa olla Honda CR:stä tuo takaratas, se on hitsattu tuohon tunturirattaan kylkevän kiinni. Ja tuossa on tosissaan nuo jalkapedaalit ja vaihepoliin. Penkistä ei ole haju, mistä se on. Se ei ole tunturin. Tunturin osa on tuo alkuperäistä, mutta tää on jostain muusta. Tempastu vaan hitsillä kiinni. Tää on jostain vanhemmasta, varmaan 70-luvun Yamahasta kierroslukumittari. Toimii. Tanko jostain Crossista. Ja kuten huomata saattaa, niin tuo etuhaarukka ei ole ihan viimeisille vielä säädetty. Kilvet on paikallaan, eli tie laillinen. Ollut joskus. Pakoputki on tuosta 125 Honda CR:stä. Mulla oli semmonen crossipyörä joskus. Sen vanha putki. Änkkä on itse tehty. Tää tosiaan tää on tää YPVS, eli sillä on tuo pakoaukosäätöventtiili tässä koneessa. Se on ollut alun perin sähkömoottorilla, servomoottorilla, mutta tässä se on toteutettu tällä tavalla, eli ensin se vääntävä alue ja sitten vauhdissa sapi kuski sitten tuosta tempasta tehokierroksille. 1,5 heppanen puhvihan täällä on. No tuossa on se tosissaan se säätöventtiili. Niin se on tässä tällä tavalla toteutettu. Eli on ajanut tällä kyllä, mutta siinä oli yhdessä vaiheessa semmonen
Et se ei niinku oikein kiertänyt ja ei oikein vetänyt. Ja mietin mikä siinä oli. Muistaakseni yhden kerran se niinku sai tehokierrokset, että se meni ihan ok, mutta sitten muuten ei. Niin siinä oli 5 milliliian lyhyt kiertokanki tuolla. Se oli niinku sekaisin niistä Yamahan koneesta tehty. Niin se mäntä jää sitten niin kauas sitä tai niinku kannesta, että ei olisi ollut puristuksia minkälaisia. Tänään häirihtivät. Mutta joo, se vaihon kiertokangen, kun siellä oli mulla laatikossa toinen, niin jo rupesi kiertämään. Se lauloi hyvinkin iloisesti jonkun aikaa. En tällä nyt niinku uskaltanut ajaa kovasti, mutta niinku kierti hyvin. Ja siinä sitten joku ilmeisesti kytkimestä laukesi, kun se käynnissä ollessa kun pannaan kytkintä, niin rupeaa vaan rutina kuulumaan koneesta. Ei ole tullut katsottu mikä se sitten on. Tässä on nyt varmaan, mitähän tää olisi? Varmaan 5 vuotta vanhat pensat ainakin tuolla tankissa, niin voimme nyt kokeilla lähteekö se. Ja tää muistaakseni viime kesänä käynnistyi. Me tuolla Rompepäivillä olin myymässä tätä. Yksi ymmärti tämän pointin, tämän vehken. Ja sanoi, että heidän kerhotiloissa olisi tyylikäs siellä koristeena ja joskus pämmättä tulille, mutta ei sekään ostana sitten lopulta. Mutta kahottahan käynnistykät. Täällä tankissa näkyy jotta nestit. Mitä?
aivan lähti. Toisessa tommonen selvästi joku hankka, kun kytkintä painaa, niinku rupee vaan. Ja se joskus ottaa auki. Vähän öljyä vuotta lohkojen välissä. Jos joku haluaa vaan tämmösen itelle, niin tästä sais. Laitan vaan viesti, niin tehdään kaava. Tässä nyt perkele uutta ossoa, kun on ketjun kiristäjät tilattu uudet tunturit. Ei lähde halava. Keula on vähän jäykkä. Takapää toimii. Näitä on näitä kulkupelejä, aina tämmösiä harrastevehkitä tullut silloin tällöin tehty. Ihan omaksi iloksi. Katsotaan tuossa, vois yhden videon tehdä tuosta sähkövehkestä, minkä on kanssa tehnyt joku vuosi sitten. Tehdä siitä kanssa pikkuinen pätkä. Tämmöstä kaikenlaista tällä kanavalla, että jos kiinnostaa, niin pistä tilaukseen ja nähdään seuraavalla. Moro!